Tervetuloa Väksyn ensimmäisen Fortnite-videon pariin. Tässä videossa mä ja mun kaveri yritetään voittaa peli Fortnitein Reloadissa. Nauttikaa videosta. Tosiaan mihin me lännätään? No sinne minne aina nyt on. Joo, toivottavasti sinne ei tule niin paljon porukkaa. Kontestia itse asiassa. No, kuitenkin sit tulee kontentti. Ei kontesti. Ei kontentti. Joo, voitettu Ei, peli. kun sä Voitettu saat. peli. Hand cannon. Sä saat kontenttia siitä. Ei sun tarvi sanoa no. Jep, no niin. Ei me Mut mitään voi... se on Ei, tuolla on legate chesti. Nyt antakaa... Ei anna. Mä en tiedä. Se on nimen Väksy. Väke. Kelpaa. Lempipumppu. Kiva. Kiitos. Okei, Nyt se mäkin peli, saan nyt sitä peli näyttää. antaa ammo. Eiku armo, ei Ammoa. ammo. Kuuletko? Joo. Mä katsoin, jos mä saisin... Eiku ai, niin eihän mä tarvi hiiliä enää. Mä Mä oon aika aseen. hyvä hand cannonilla, jos mä vaan osuisin. Mitä? Ei, kyllä mä välillä osun. En kyllä se välillä osuut, mutta et ihan aina. Mennään tonne. Onks sulla yhtään hand... Eikö on mulla hand cannoni ammo? Oo, no mulla. Sä oot liikaa pelannut. Venä. Tässä. Tässä on. Joo. 100. Kräkki! Mulla on. Kräkki voittia! Kumpi? Se! Tämä! Joo. Joo, mulla ei ole raksaa, mä pystyn rakentaa. Muumet on. Jää. Naps. En mä kyllä muumet veissannut, mitä mä selitän. Sillä ei sulla raksaa yhtä. No joo, Venäs, Tässä. pitää kirjoittaa. No mun pitää kirjoittaa yksi juttu, Venä. Okei, nyt! Jäi! Tässä! Kräkki! Jäi. Nice! Nyt! Älä ota näitä juttuja nyt. Oh, Mä otan nyt vaan impan. niin. Noin. Oota, mä vedän fisiin. Niin älä tuu ottaa. Miks Mä painan vahingossa P:tä. Mä oon ihan amatööri tässä pelissä. Tässä on tyyppi! Mä lipsahdin. Kräkki! Eikö siis Nice. Mä hittäsin Mitä? siihen siis. Kräkki. Okei, tää on joku ihan nopo. Onko se muun tasoinen? Ei, Kräkki. huonompi. Tuu tynnyreille. Okei, mä rannataan alas. Mä saan kiinni. Tuu tynnyreille äkkiä. Mennä. Jäi! Hakka. Mennään päälle. Se jäi. Joku finaas. Eikö ei finaannutkaan? Miten on ne botteja nää vihut yhtäkkiä? Mä källään tässä. En onnistunut. Mä saan 4 imppaa. Menee suplille. Oh! Kruunu. Haluat sinun kruunu? Oota. Tässä on tyyppejä. Ai sä oot jo siellä. Miksi mulla on nitrot? Tässä. Jäi. 2 tyyppiä jäi. Mini. En. Oh! Ammu tuon. Jäi. Nice.
Jäi. Nice, Okei, mäkin meillä on osuin tappoja. samaan. Meillä on 10 tappoa. Sulla on 1 tappo. Niin, mut mä oon auttanut. Vähän tämmenen pikku torni. Sä menit sinne. No. Mä otan tästä Meidaren kantoa. Okei! Pikku movement vestos tällä jätkällä. No ei ois tarvinnut osua. Ammu, renne! Kräkki! Sieltä on mun haulikko! 20 ilmaa. Eikö ottanut sun haulikkoa? Ei ottanut. Mä otan mineen. Apua, se on tuolla vuoren päällä. Se on haitissa tuolla. Ai mä otin haulikon tilalle. Mitä? Vuori. Okei, tuo ei oo sitten botti, mut se on 2v1. Ei, se on vitja. Oota, tuolla on alue. Mennään tänne. Ois ottanut mullekin. No. 112. Kulutetaan se kaikki hiilit, leikitään sen kanssa. Ei kyllä ei leikitä. Meillä on alue, hehe. Ai. 55 kräkki. Tää on kyllä rännää. Jää. Nice. Napsuu. Miten mulla on tehdä ediitti? Joo. Kiitos kun katsoitte videon. Nähdään seuraavassa videossa. Moikka!